Ja tämä johtuu siitä, että seurakunnan rakennelma on liian vajavainen. Se on liian pieniin raameihin laitettu. Siellä on liian vähän Pyhän Hengen inspiroivaa toimintaa. Siellä on liian paljon ihmistietoa. Siellä on liian paljon traditiota. Siellä on liian paljon perinnäissääntöjä. Siellä on liian paljon ihmisuskomuksia. Mutta Jumala on tarkoittanut, että lopunajan seurakunta nousee vähintäänkin sille tasolle, missä alkuseurakunta, apostolinen alkuseurakunta oli. Ja mä uskon, että se on vain semmoinen esitavoite. Ei Jumala tarkoita, että lopun ajan seurakunta, nyt kun me olemme tässä lopun ajassa ja kalkkiviivat pölyää ennen Jeesuksen tulemista seurakunnalleen, niin että seurakunta nousee vielä väkevempään, suurempaan ja koko maailmaa kattavampaan tilaan, niin että verkot eivät repeile ja seurakunta leilit kestävät sen kaiken Jumalan hyvyyden ja armon ja rakkauden, mitä Jumala haluaa seurakuntansa kautta Pyhässä Hengessä antaa. Halleluja. Täällä sanotaan, mä otan tutun kohdan tätä Efesolaiskirjeestä. Näin sanotaan Jeesuksesta, luku 4. Mutta että hän astui ylös, mitä se on muuta kuin että hän oli astunut alaskin, maan alimpiin paikkoihin. Hän, joka on astunut alas, on se, joka myös astui ylös, kaikkia taivaita ylemmäksi, täyttääkseen kaikki. Me voimme ymmärtää, että Jeesus on todella täyttänyt kaiken. Jokainen lain piirto hän täytti täyttämällä lain, ja jokaisen asian hän on tehnyt meidän puolestamme. Hän on kaiken ansainnut, hän on kaiken antanut meille, mitä jumalisuuteen tarvitaan. Hän on antanut meille enemmän kuin me olemme osanneet ottaa vastaan. Seurakunnalla on kaikki se, mitä tarvitaan, että Jeesuksen nimi tulisi koroitettua ja että Jumalan valtakunta olisi meidän keskellämme ja meidän kauttamme täällä maailmassa. Sitten tämä jatkuu. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi ja toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Kunnes me pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan tuntemisessa ja täyteen miehuuteen Kristuksen täyteyden täyden iän määrä. Ettemme enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja joita viskellään kaikissa opin tuulissa ja ihmisten arpapeleissä ja eksityksen kavalissa juonissa. Siis ilman näitä viittä seurakuntavirkaa, niin me kuljemme ja olemme kaiken maailman eksityksen juonissa ja tällaisissa opin tuulissa ja me ajelehdimme ilman päämäärää, mutta Jumala ei ole koskaan tarkoittanut, eikä Herra Jeesus Kristus, seurakunnan pää, ei ole tarkoittanut seurakuntaa olemaan tällainen hajanainen lauma, vaan seurakunta on tarkoitettu olemaan sellainen, joka on päässyt yhteyteen uskoon, Jumalan pojan tuntemisessa, täyteen miehuuteen Kristuksen täyteyden täyden iän määrä. Se tarkoittaa, että seurakunta on niin kuin Kristus. Että seurakunta monistaa oikein tuon Jeesuksen persoonan, koska seurakuntaan kuuluu miljoonia ihmisiä, niin he kaikki voivat tuoda Kristuksen kaltaisuutta esiin. Niin on monta Kristusta seurakunnan kautta. Me emme korota itseämme, vaan me korotamme häntä, joka on pää. Me nostamme päämme, me korotamme Jeesusta, emmekä itseämme. Jos joku luulee, että kun minä sanon, että seurakunnassa on monta Kristusta, ei, minä en tarkoita sitä, vaan minä tarkoitan sitä, että seurakunta tekisi sen tehtävän, minkä Jeesus on sille delegoinut aikojen alussa, seurakuntajakson alussa. Mutta tämä apostolisuus, tämä profeetallisuus on se asia, jota täytyy seurakunnissa puhjeta. Se puhkeaa opetuksen kautta, se puhkeaa ymmärryksen
Pyhän Hengen yliluonnollisen opetuksen kautta, ja lopulta se tuo esiin profeetat ja apostolit. Amen. Mutta se tuo esiin myös ne kaikki muut seurakuntapalvelijat, jotka kulkevat apostolisuudessa ja profeetallisuudessa, Amen. Voimateoissa, ihmeissä ja merkeissä, tunnusteoissa, parantaen sairaat, ajaen riivaajat pois, halliten olosuhteita, jopa luonnon olosuhteita, halliten kaikkea, mitä ympärillä on, Jeesuksen nimessä, ja korottaa häntä, joka oli, joka on, joka tuleva on, Jeesusta Kristusta. Kiitos Jeesus, aamen. Minulle tuli sähköposti tänne kirkkoon juuri, joku Harri-niminen kaveri kysyi, mitä mieltä mä oon siitä, että kun Stefanus kuoli ennen aikojaan ja se Jeesus näki hänet ja nousi jopa ylös taivaassa katsomaan. Nyt me sekoitetaan vainot, josta Raamattu ei ole meitä vapauttanutkaan. Sieltä muutamia teistä tapetaan ja ei palvelija ole herransa suurempi. Ja jos he vainoavat teitä, niin teillä iloitkaa, riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa. Vainot johtuvat Kristuksen nimestä ja Pyhän Hengen voitelusta, kun perkeleeseen yhtyneet pelastumattomat ja uskonnolliset fundamentalistit, jotka eivät ole Kristuksessa, vaan ovat uskonnossa fundamentalisteja, niin vainoavat, niinhän ne tappoivat meidän Herrammekin, ei palvelija ole Herransa suurempi. Mutta nyt on kysymys siitä, että kun Jeesus kantoi sairautemme, kärsi kirouksemme ja kaiken voitti, niin näitä asioita, mitkä on viety ristille, meidän ei tarvitse kärsiä eikä sairastaa. Ja yhdenkään uudesti syntyneen ei tarvitse kuolla kesken kasvuisena ennen aikaa, vaan me saamme elää täyden pitkän iän. Ja elämästä kyllänsä saaneena saamme heittää jalkamme sänkyyn ja mennä niin kuin vanhan testamentin pyhät. Heimomme tykö, isiemme tykö. Se on Jumalan palvelijan perusosa. Mutta nyt kun sekoitetaan vainot, niin näitä vainoja ei käy kuin semmoiset ihmiset, jonka päällä lepää Herran henki ja Jumalan kirkkaus. Ne vaan kokevat hengellistä vainoa. Ja sitä on saanut nyt maistaa jo täällä mekin kaiken maailman pilkkavoorumien kautta. Mutta me vaan iloitaan, riemuitaan, koska meidän palkkamme on suuri taivaassa. Halleluja! Olemme voittajia! Me emme voi olla tappiossa, koska me emme ole perkeleessä, vaan me olemme Kristuksessa ja me olemme voittajia. Kirsi, tuleko lukemaan rapsodi todellisuuksista? Ja sitten numero tänne on 044-020-4090. Sitten me rukoilemme tukijoittemme puolesta. Ja sinä, joka koet kehotusta tukea meidän työtä, niin tee se nyt, koska meillä on tarve tässä työssä, ja olen varastomiehenä kantamassa kuormaasi kekoon. Me haluamme mennä koko Suomen läpi. Me ei mennä yhtään perkeleelle tässä maassa, vaan joka ikka Herralle Jeesuksen nimessä. Se on meidän mottomme. Saatana ulos Suomesta ja kaikki pelastumaan.